Pelasin eilen NHL pitkästä aikaa ja rupesin siinä sivukorvalla sitten kuuntelemaan kolmannessa erässä, että tietyt lausahdukset, mitä ne selostajat sanoo siellä, niin ne on jotkut aika häiritseviä. Tiedätte, kun tulee paitsio tai jäähy ja tulee se tauko, kun ne näyttää pieniä klippejä sieltä pelin ajalta. Mä yleensä tapaa skippaa ne ja siis sieltä vaan kuuluu aina jotain seuraavanlaista, esimerkiksi hän laukoo suoraan ohi! No vittu, kiva homma. Mut sit niitä tosiaan häiritseviä, niin eka kuuluu, että siinä pannaan mies maihin. Okei. Sitten seuraavaksi. Siinä otetaan miestä kunnolla. Siis mitäs mä vittu pelasinkaan loppujen lopuksi? Sieltä tulee koivu! No vittu, kuka tulee seuraavaksi?